Talviharmonikkaviikon perinteisissä koululaiskonserteissa musiikista vastasi tänä vuonna yhtye nimeltä Henkselit. Tämä riemukas lastenmusiikkiorkesteri, jonka laulut kiehtoivat kaikenikäisiä kuulijoita. Yhtye ammentaakin vaikutteita ihan ympäri maailmaa. Kuulijoille tarjoiltiin maistiaisia Balkanin rytmeistä delta bluesiin ja swingistä bluegrassiin. Päivää kaikille. Mites teillä menee? Kaikki mukaan. Meidän kunto vaikka riippusiltoja vaikka kunto. Moi, kuka sä oot? Moikka, mä oon Matti Henkselit -yhtyeestä. Mä oon kattonut, että teillä on aika pitkään tää yhtye pystyssä, niin mikä teitä on inspiroinut jatkamaan tätä lastenkeikkailua ja vanhusten keikkailua sun muuta? No kyllä me uskotaan, että tällä on merkitystä ja aina kun näkee, kun nuo lapset tuolla tavalla innostuu, niin sehän vie sitten mennessään ja sen takia sitä jaksaa, sieltä saa se energia. Moi, mikä teidän nimet on? Mä oon Ruut ja mä oon 6E-luokalla. Mä oon Aada ja mäkin oon 6E-luokalla. Ja me ollaan Holli Haasta. Mikä oli teidän lempiosa tätä keikkaa? Mä tykkäsin siitä metsäretkilaulusta. Entä sulla? Mullakin oli se sama. Se oli kyllä hauska.